Terve! Tässä jaksossa mennään puimaan. Me ollaan puimiseen valmistautumisen lisäksi valmistauduttu myös syysviljankylvöihin lajittelemalla ja valmistelemalla siemenet, ja sitten on tullut automaattiohjauksesta traktoriin ja sen lisäksi on pistetty vähän salaojiakin maan kasvukunnon parantamiseksi. Sen lisäksi on vähän jankkuroitu ja tehty kaikenlaista. Tervetuloa mukaan! Terve. Terve. Jaha, onko kalusto rasvattu jo valmiina päivän koitaksiin? Kyllä se on, ja se on jo koeponnistettukin syysvillojen puinneella ja kaiken pitäisi olla ihan toimivaa ja iskussa. Eli ohraa seuraavaksi. Juu, voitaisiin käydä katsomassa, että joko kasvusta olisi puintikelpoista ja sitten lähdetään puimaan. No niin, mennään. No niin, tämmöiseltä tää ohrapelto näyttää, mitä on aikaisemminkin käyty kattelemassa. Niin, tässä oli tosiaan aikaisemmin puhetta siitä ruiskutusstrategiasta ja yhden ruiskutuksen taktiikasta, niin teitkö sellaiset toimenpiteet? Joo, kyllähän mä niin tein, että ajoin tuuleria ja sitten Priaxoria sen 0,8, vaikka mä sen litran olin suunnitellut, mutta sitten sä sanoit, että ei tarvi ajaa niin paljon. Ja se kyllä piti sen kasvuston ihan puhtaana, että täällä sit oli loppukaudesta oli aika otolliset olosuhteet taudien kehittymiselle. Oli tosi lämmintä ja kosteeta, joka päivä satoja. Sato vähän runsaamminkin ja vähän vähemmänkin, mutta oli semmonen hautova ilma oikein. Joo, siinä kun oli kuivuutta tosiaan, niin se varmastikin strobiluriini ja Priaxorissa niin auttoi fysiologisesti, että se pysyi elinvoimaisempana siinä stressiolosuhteessa se kasvusto. Joo, kyllä se ei se ainakaan ihan mikään katastrofi nytkään näytä tää pelto olevan. Että vähänhän se on tuolla versonut, kun sitten tuli se sade sit niin myöhään. Aivan. Mutta pääsääntöisesti ihan ok, että kunhan nyt vaan sitten päästäis puimaan. Et sen verran se kasvukausi oli aika hankala, että mun piti lisälannottaa, antaa lisätyppeä vielä sitten niin kuin rakeisena sen lisäksi, että mä annoin nestemäistä. Niin sen mä jätin pois. Et ei löytynyt vaan semmoista sopivaa säätä ja ajankohdat meni sitten vähän huti. Kyllä. Tavallaan niin jälkiviisana voi sanoa, että hyvä, että vedit ne tautiaineetkin siinä yhden ruiskutuksen taktiikalla, että välttämättä ei olisi tullut enää keliä. Joo, juurikin näin, että kyllä se oli nyt semmonen, ja sitten kun ei tästä vielä tiedä, kun ei tää laarissa eikä puituna ole, niin ei tiedä, että olisiko se sitten kannattanut ajaakaan useampaan otteeseen niitä. Mutta sen näkee sitten. Nyt on meillä puinnit täydessä käynnissä ja homma etenee hyvin. Mikäs tässä on puidessa tämmöisellä kelillä. Ja nyt meillä on Follow Farmerista semmonen kilpailu käynnissä, että sä voit arvata, kuinka paljon me saadaan satoa tältä kyseiseltä pellolta per hehtaari. Arvaus pitää tehdä 1 desimaalin tarkkuudella, ja jos osut oikeeseen, niin voit voittaa yllätyspalkinnon. No niin, nyt päästiin alkuun tässä kevätviljelyjenkin puinnissa, että syysviljathan puitiin tuossa jo tovi sitten, mutta sitten se iso sade kun versotti näitä kevätviljoja sen verran paljon, niin puinti aloitusajankohtaa
sen lisäksi myös on ollut muutenkin nyt hankalaa säätää, että nyt on ihan ensimmäisiä poutapäiviä ja päätettiin sitten kokeilla tästä ohrasta, mikä on kaikista valmiimpaa ja kosteus oli siinä 20 ja 21 välissä, että nyt me kyllä puidaan se pois, että siellä on osa jo vähän itänyt kiinni. Ei sitten enempää se laatu laskisi. Et mallasta siitä tuskin tulee, vaikka se on meillä niin kuin se päätuotantosuunta siinä mallasohra. No tosiaan meillä niin kuin taustalla huomaa, niin isäukko on tuolla puimurin puikoissa ja yleensä meikäläinen sitten puolison kanssa hoitaa jyvät tonne kuivurille ja hoidetaan kuivuria sitten vuorotellen. Aina yöllä vahditaan ja vaihdetaan satsia, miten sattuu olemaan kumpikin nyt sitten hereillä. Ja sitten päivästä riippuu, niin isäukko on puimassa tai puoliso on puimassa. Sillä lailla meillä yritetään tehokkaasti hoitaa tämä ketju, että aina kun on puimurin mahdollista puida, niin se puisi mahdollisimman paljon eikä olisi keskeytyksiä. Tässä oli tämä tämänkertainen puintijakso meidän osalta ja toivottavasti sää jatkuu nyt jatkossakin tämmöisenä kuin tänään on ollut, että aurinko paistaa ja tuuli on kova. Tulisi semmonen sää, että mekin vielä päästä syysviljan kylvölle. Pistäkäähän nyt sit ihmeessä vielä niitä arvauksia tuosta pellon sadosta, niin voitte voittaa sen tuotepalkinnon. Se sadon määrä selviää sitten jossain vaiheessa viimeistään viimeiseen jaksoon mennessä. Kaikille muille viljelijöille toivotaan myös hyviä kelejä ja suotuisia korjuuolosuhteita. Nähdään ensi jaksossa.